Joo, hyvää lauantai-aamua kaikille täältä Kennosta. Kello rupeaa tulemaan kohta 8. Se on lähtävä ihmiset aamukävelylle. Aamureippailulle. Lähdetään katsomaan, jos saatas K-Marketista ämpäri. Siellä on ämpäreitä. Mennään katsomaan, löytyisikö sieltä ämpäri. Kello 8 aukeaa vasta. Kauppa. Huhhuh, tulipas aamureippailu suoritettua. Lauantai aamusta 8 pintaan liikkeellä. Ilma on taas tollain normaali harmaa lumisateita odotellessa. Joo, mutta on se kummallinen juttu ihmiset, että joku ämpäri saa Laslonkin liikkeelle. Näin lauantai-aamusta ja vielä selvin päin. Siinä se herkku nyt on. 5 euron appelsiini ämpäri. Kyllä ämpärillä on suuri voima saada ihmiset liikkeelle. Ai ai, mikä herkku. Appelsiini ämpäri K-Marketista 5 eurolla. Ja pinkki vielä. Kyllä on herkkujen herkku. Mutta tuli asiat nyt muutakin samalla. Samalla kannettua muutakin toisessa kädessä. Päästään herkuttelemaan. Ostin vähän Tex-Mexi herkkua. Ihan tommoset slicet vai mitkä noin nyt on. Joo, ja sitten tää on parasta, mutta on vaan kallista. Mut välillä pitää herkutella. Jos sitten juo viinaa tai ota kaljaa, niin herkutelkaa ennemmin. Johkuu ne rahat on laitettava joka tapauksessa. Laslo valitsi nyt tämän mukavemman vaihtoehdon. Tai terveellisemmän lihotusvaihtoehdon, eli syömisen. Joo, siitä vähän herkkusieni niin salaattia, erittäin hyvää. Erittäin hyvää porvariherkkua. Ja punajuurisalaattia. Sitten ostin samalla lisää vitamiinia. Lisää vitamiineja. Nyt on C-vitamiinia ja D-vitamiinia. Pärjää taas ainakin kuukauden, ellei 2. Montas näissä on? Onks näissä 20 jotain, en tiedä. Mutta tällaiset pienet herkut tarttu tänään vielä viikonlopuksi. Ei mulla taas muuta. Hakekaa tekin pinkki appelsiiniämpäri. Tänäihin kuviin.